Oikein hauskaa vappua teille kaikille. Vappu on minulle ja varmasti meille monille sellainen ilon kevään lastenjuhla, myös opiskelu- ja työnjuhla, ja siksi on hienoa olla teidän kanssanne täällä tänään juhlimassa. Vappuunhan kuuluvat myös marssit, joilla näytetään väriä, tuodaan julkisesti esiin se, kenen joukoissa ja minkä itselle tärkeän asian puolesta haluamme marssia. Ja ajattelen, että kyllä Jeesus-marssi sopii erittäin hyvin tähän päivään. Ei siinä kilpailla minkään poliittisen liikkeen tai puolueen kanssa, vaan kerrotaan, että Jeesus merkitsee ilosanomaa meille ihmisille, jotka elämme täällä monenlaisten paineiden ja vaikeuksien keskellä. Norjan viime kesän iskusta selviytynyt nuori sanoi puhuttelevan lauseen, joka levisi kansainvälisessä mediassa nopeasti. Jos yksi ihminen voi osoittaa näin paljon vihaa, niin ajatelkaa, kuinka paljon rakkautta me kaikki yhdessä voimme osoittaa. Tällä lauseella hän haastoi meitä yhteisöllisyyteen, lähimmäisestä välittämiseen, heikoista huolehtimiseen, ja toivon, että tämä voisi olla sellainen päivä, jossa saamme yhdessä kokea myös tätä yhteisöllisyyttä ja osoittaa sitä myös muille kaupunkilaisille. Kyllä me tarvitsemme myös semmoista uutta heräämistä lähimmäisyyteen, jossa tuemme toinen toisiamme. Lapset ja nuoret tarvitsevat tukea kasvulleen. Ikäihmisten suurin ongelma mielipidemittauksissa on yksinäisyys, eivätkä viranomaiset koskaan voi täyttää täysin näitä tarpeita. Tuon käsittämättömän pahuuden edessä minua oikeastaan vielä enemmän lohduttaa kuin tuo norjalaistytön lause se, että yhden ihmisen, Jeesuksen rakkaus, on saanut tässä maailmassa enemmän aikaa kuin kaikkien maailman ihmisten viha yhteensä. Rakkaus on vihaa suurempi voima. Siitä me saamme tänään iloita. Ihmiskunnan historian suurin ihme oli se, mitä pääsiäisenä juhlittiin, Jeesuksen ylösnousemus kuolleista, ja tästä ihmeestä ja ilosta me saamme tänään Senaatin torilla ja tuolla Jeesus-marssilla iloita. Me olemme itse asiassa tälläkin marssilla pieni osa sitä valtavaa Jeesus-marssia, kristikunnan ketjua läpi historian, joka todistaa, että tässä henkilössä, Jeesuksessa, löytyy ihmiskunnalle elämä, toivo ja tulevaisuus. Kristinusko ei ole vain kokoelma sääntöjä ja oppeja, vaan persoonallinen suhde Jumalaan. Ja yksi Jumalan nimistä on sana. Ihmeellisesti maailmankaikkeuden luoja haluaa kommunikoida luomansa ihmisen kanssa. Hän puhuttelee tämän kauniin keväisen luonnon kautta, mutta aivan erityisesti hän ilmoittaa itsensä sanassa. Ja kyllä raamattu on hyvin semmoinen häkellyttävä kirja. Usein koen, että se on kuin kirkas valo, kuin tuo kirkas auringon valo, jossa voi nähdä totuuden itsestäni, tästä maailmasta ja Jumalasta. Jeesushan vertasi itseään ja opetuksiaan lujaan kalliopohjaan, jonka perustalle rakennettu talo kestää myrskyt. Ja tästä löytyy vahva pohja elämällemme, perheillemme, koko yhteisöllemme. Hienoa, että täällä on myös lapsia, teitä lapsia mukana. Itselleni on jäänyt hyvin turvallinen muisto aikanaan lapsuudestani pyhäkoulusta, jossa jo ihan pienenä tyttönä rukoilin, että Jeesus ottaisi minut omakseen. Ja kyllä hän vastasi tuohon rukoukseen ja on pitänyt minusta huolen, ja hänen lupauksiinsa voit luottaa sinäkin, oletpa lapsi tai aikuinen.
Tuolta pyhäkoulusta jäi mieleeni erityisesti sellainen kuva, jossa paimen kantoi harteillaan pientä karitsaa ja ne muut lampaat sitten marssivat perässä. Viime kesän erityisenä ilonamme perheellämme oli 3 lammasta, jotka hankimme parin kuukauden ikäisinä mustina karitsoina kesälampaiksi. Ja lammastilan kanssa sovimme niin, että palautamme sitten, kun ruoka alkaa pihapiiristä loppua, niin ne takaisin tuonne tilalle. Ja jos lammas kuolee tai katoaa, niin maksamme siitä 50 € korvauksen. Jeesushan sanoo olevansa hyvä paimen, joka antaa henkensä lammasten edestä, toisin kuin taas tämmöinen palkkarenki, joka ei omista lampaita eikä välitä niistä, ja niinpä hän nähdessään suden tulevan pakenee ja jättää lampaat suden armoille. Täytyy sanoa, että totesin, että minä en ainakaan olisi tuollainen näille lampaille hyvä paimen, vaikka ne olivatkin hyvin suloisia. Ei tulisi mieleenkään uhrata henkeään 50 € arvoisen lampaan edestä. Eikä siinä olisi mitään järkeä. Ajattelen, että ehkäpä tämä vertaus on kuulostanut hätkähdyttävältä myös aikalaisten korvissa. Lampaathan olivat uhrieläimiä, ne oli tarkoitettukin teurastettavaksi joko ravitsemukseen tai uhriksi, ja niille oli tietenkin uhriksi.